dun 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 dun. Okei. Let's go. Joo. Viimeksi möyröllä oli pakotteita ihmisille, koska se halusi hallita ihmisten perielämää. Kaikki sujui monta vuotta hyvin, kunnes verit huutuivat mörölle sitä, kun se oli käyttänyt niitä ilkeästi. Mörkö koitti selittää, mutta se ei toiminut, koska pelit kisti kaiken, koska se ei ollut totta. Ja pian sen jälkeen ne alkoi jahtaa mörkö isolla armeijalla. Pelit jahtaa mörkö, koska se on pieturi. Pelit jahtaa mörkö, koska se on petturi. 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 Mörköä on jaidattu jo pitkään, ja tiettyinä aikaväleinä se on yrittänyt piilotua peleitä, mutta turhaan, koska ne on sen aina löytänyt. Sama juttu on jo sattunut monesti. Mörkö meinaa luovuttaa, mutta jatkaa juoksemista, mutta pysähtyy jonkin ajan päästä ja huomaa, että pelit ovat piirittäneet hänet. Se yrittää taistella, mutta turhaan. Nimittäin pelit voittavat mörön ja heittävät sen tyrmään. Pelit johtaa mörköä, koska se on petturi. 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 Pelit johtaa mörköä, koska se on petturi.